Älä oo tommosessa asennossa, kun täytyy olla, koittaa olla suorassa. Nosta tonne ylös. Sä voit ottaa tän käden vähän lähemmästä. Noin. Nyt alkaa olla oikea asento. Onks siellä nyt jo niinku, että... Ei oo vielä. No. Ja sitten vähän leveämpi asento jaloille, että tulee tukeva niin et oo selällä siinä. Joo, niin jo. Tonne suoraan tonne ilmaan päin vaan. Ammut heti kun Vaikka tonne männyn latvaan taas. Joo. Ei se mitään. Hyvin se menee, Eika. Mä otan varmistimen sitten pois, kun sä oot valmis. Leveämpi asento. Semmonen tukeva. Noin. Ja nyt on varmistin pois ja sitten vaan kiskasin. Apua, ei käytä mutkaa nyt. Ammu. Ei. Ei! Hyvä, ei Siellä on hylsy. Hyvin meni. Tosi hienosti meni. Potkasko mukaan paljon? Ootko kunnossa? ai. Hyvin meni.